Tätä työtä jaksaa loistavasti sen takia, että tuloksia näkee koko ajan. Se, minkä takia minusta oman itsensä hyvinvoinnista huolehtiminen on niin valtavan tärkeää, on se, että me jaksetaan pitää muistakin ihmistä huolta, kun me pidämme itsestämme huolta. Tänä päivänä on paljon ihmisiä, jotka todella tarvitsevat meidän tukea ja apua, ja hyvinvoiva ihminen on voimakas ja tärkeä yhteisönsä tukipilari. Navigaattori on siitä mukava, että jos ajaa väärään suuntaan, niin se navigaattori ei rupea haukkumaan siitä. Miksi menit sinne? Miksi et kääntynyt? Miten on mahdollista? Niin, mitäs teit eilen? Tai 10 vuotta sitten? Koen olevani matkaopas ihmisille. Koen olevani tasavertainen matkaopas, jolla on hienoja ja toimivia työkaluja parempaan elämään ja parempaan arkeen. Ja kun arki on helpompaa, niin pikkuhiljaa sieltä alkaa näkyä ne asiat, jotka on meille tärkeitä. Itse uskon, että jokaisella ihmisellä on hänelle tärkeitä arvoja. Kukaan muu ei voi sanoa toiselle ihmiselle, mikä toiselle ihmiselle on tärkeää. Ihminen itse tietää sen. Ja oma työni oikeastaan tähtää siihen, että meillä on aikaa pysähtyä olennaisen ääreen. Olennaista ei ole kiire. Olennaista on itse asiassa kiireettömyys pysähtyä niiden ihmisten ja asioiden äärelle, joilla on merkitystä. Itse katson eteenpäin ja pyrin keskittämään ajatukseni siihen, mitä haluan, koska tiedän, että se on se paras tapa saada parempi elämä. Saadaksemme sitä, mitä meidän sydämemme todella haluaa. Ollaksemme onnellisia, mikä se nyt jokaiselle meistä onkaan. Saadaksemme elää sellaista itseämme isompaa elämää, niin jossain vaiheessa meidän täytyy tehdä valinta. Kumpaan suuntaan mä olen menossa? Taaksepäin vai eteenpäin? Itseämme isompi elämä tulee siitä, että me ei enää määritellä sitä elämäämme sen kannalta, mitä on tapahtunut. Kaikki ne keinot, joita opetaan, niin ne mitataan arjessa. Jos ei ne toimi ihmisten arjessa, niin ne ei ole minkään arvoisia. Tässä työssä ehkä tärkeintä on tuoda hienot periaatteet käytäntöön. Se on sitä, että hyvinvointi ja jaksaminen ja stressin hallinta ja työelämän ongelmat ja muutokset, että niistä löytyisi se, mikä niissä on kaikkein olennaisinta. Avaimet parempaan elämään on äärettömän yksinkertaisia. Ja oma intohimoni on myös osata esittää ne niin, että niitä tekee mieli tehdä. Silloin kun ihminen kokee oman elämänsä hyväksi, niin hänestä tulee myönteinen muutosvoima. Ja kun on tutkittu onnellisia ihmisiä maailmassa, niin heillä on yksi ainoa yhteinen tekijä. Se ei ole vaurautta, se ei ole ulkonäköasioita, se ei ole ammattiin liittyviä asioita. Se yksi yhteinen tekijä onnellisilla ihmisillä on se, että heillä on merkityksellinen elämä. He itse kokevat oman elämänsä merkitykselliseksi. Ja kun ihminen kokee oman elämänsä merkitykselliseksi, hänestä tulee yhteisönsä innostava jäsen.